Fräkisortille juusi. Sä asuit sitä päähän sinne granaatilla. Vittu, sä ootte paskuja! What the fuck, two guys very low! Nephew! Dildo face, dildo face. Mä en ymmärrä, jos mä en ois osunut siihen jätkään, tuli. Oh, thank you! Thank you very much, thank you! I like you, man. Thanks! Oh. Yeah, I take what? Oh my god. Lolla veillä. Vittu aivan sama, mä sais koutin, vittu. Tavanne. Ykkö lähtee. Mene! Too far.